Tilanne on nyt semmonen, että mä oon tässä tätä tyhjää kumia ottamassa pois. Mulla on nyt siinä vaiheessa, että jarrua pitää alkaa ottaa pois. Sitten me ollaankin jo renkaan niinku irtiottamisen vaiheessa, että koko takarengas on irti. Toi pitää ottaa pois toi pultti ja sitten alkaakin jo rengas lähtemään irti. Mä oon nyt noi pultit ottanut jo pois tosta. Ihan öljyinen paikka vielä. On hiukan öljyä sormessa hiukan. Toi pitää ottaa pois ja sitten ollaankin jo rengas on irti, mut tää ei oo mikään semmonen ihan nopea homma. Pitää ottaa rengas, kumi irti. Sitten pitää pistää uusi rengas tilalle. Ja kun multa puhkesi kokonaan kumi, niin se on vielä hankalampi, kun pitää sisäkumi vaihtaa samalla. Et pitää katsoa, että miten sen tekee sitten. Et samalla vois putsata ton kun se on ihan öljyinen. Ihan tommoista kuraa. Pitää ottaa pois ja sitten hommat alkaakin olla jo siinä vaiheessa, että pitää alkaa kumia ottaa pois ja uutta tilalle ja sitten pääsee maanantaina taas pyörän kanssa vetää runtumat. Se lähti irti. Sitten pitää ottaa toi pultti irti. Sitten onkin jo hommat siinä mallilla, että vastaan alkaa ottaa rengasta irti ja sehän lähtee vaan vetämällä. Mulla on kumi irti. Siinä on pyöräruho, joka on nytten pyöräruho, mutta ei oo enää kauaa. Ajattelin, että sitten vois nääkin osat spreijata ja kattoo mitä tekee. Sitten on osa vois vetää öljytä ja vetää uudestaan. Ja nyt pitää katsoa mitä tekee. Ai. Maalipinta on aika huonossa kunnossa, kun siinä oli tuo jarrun lenkki. Pitää katsoa mitä tekee. Voin pistää lisää videota kohta.